Ja näin ottelun erätauolla sitten lähdetään katsomaan, mitä muuta huippulentopallon superviikonloppuun sisältyi. Ensimmäistä kertaa SM-liigan historiassa järjestettiin Suomen parhaat kisa, jossa otettiin mittaa tekniikassa, nopeudessa sekä ketteryydessä ja ulottuvuudessa. Ja ensiksi mennään katsomaan, mitä piti sisällään sana tekniikka-kilpailu. Näemme koosteen miesten sekä naisten kisasta, ja tekniikkakisana säännöt periaatteessa ja yksinkertaisuudessaan olivat seuraavat. Ensiksi syöttäjät syöttivät 3 ruutuun, vastapuolella oleviin ruutuihin kaiken kaikkiaan 4 syöttöä, ja sen jälkeen kilpailijat siirtyivät koripallon vapaaheittoviivalle. Siitä tekivät syötön tuohon korilevyyn. Kimmahtanut pallo tuosta korilevystä otettiin hihalyönnillä ylös ja se sitten sormilyönnillä puolestaan koriin. Näitä suorituksia piti tulla kaiken kaikkiaan 3 kappaletta. Ja kuten hyvät katselijat huomaatte, tekniikkakisa vaati kyllä todellista tekniikkaa, sillä yllättävän vaikeaa tuo pallo tuonne koriin oli toimittaa. Ensiksi siis miehet ja heti perään naiset.